Jokainen meistä kulkee itse rakentamallaan elämäntiellä. Se tie on täynnä mahdollisuuksia, tulevaisuuden suunnitelmia ja unelmia. Joskus meistä kaikista tuntuu, että ovet töihin tai koulutukseen pysyvät suljettuna. Emme edes välttämättä tiedä, mitkä ovet haluaisimme avata. Meidän ei onneksi tarvitse tehdä valintaa heti. Me voimme avata ovia ja vaihtaa reittiä monta kertaa elämämme aikana. Joistakin ovista voimme kurkistaa nähdäksemme, haluammeko mennä sisään. Saatamme tehdä tulevaisuudessa töitä, joita ei vielä ole edes olemassa. Me olemme tulevaisuuden työntekijöitä jo nyt. Työelämän vastoinkäymiset kasvattavat meitä, ja Lahdessa onkin valtavasti nuoria aikuisia, jotka etsivät uusia työ- sekä koulutusmahdollisuuksia. Niitä onneksi on. Ohjaamo Lahti on paikka, josta voi löytää avaimia koulutukseen ja työllistymiseen. Sisään voi kävellä ilman ajanvarausta ja ammattitaitoiset monen alan osaajat ovat aina vastassa. Ohjaamossa voi keskustella esimerkiksi koulutusmahdollisuuksista ja päästä suoraan työhaastatteluun. Elämäntiemme jatkuu ja emme malta odottaa huomista, mitä se tuo tullessaan. Joka päivä joku löytää omat avaimensa Ohjaamosta. Tule käymään jo tänään.